Se on harrastus. Harrastus, arra, kivara, Get back in the kitchen! Briefa mua. Aumaffa mua. 30 jenkkituristia panttivankina suurlähetystössä. 30 jenkkituristia panttivankina suurlähetystössä. 30 jenkkituristia panttivankina suurlähetystössä. Terroristeilla on ydinase. 30 jenkkituristia panttivankina suurlähetystössä. Aikaa 10 minuuttia. Aha. 30 jenkkituristia panttivankina suurlähetystössä. Mä oon kiertänyt ton vartijan 33 kertaa. Mitä tämä on? Meillä on tunti. Ei vetele tämä! Tulet mun huoneeseen, niin mä hamineeseen ouhnun pelu. Mä huudan sulle siellä! Hällä! Siis, kun minä olin me panimme lounastunnilla. Soos. Mä selitän sulle. Käytän ironiaa. Tässä on sun usassa siis. Sos. Äjä. Äitisyys. Kiittämätön, laiska ja ruma. Teillä vaan ei ollut fiffillä. Syö. Mä kiellän suojan. Homo paska. Luen neuto ymmärretty.